Sen verran Uudestakaupungista, että se on tällainen pieni 16 000 asukkaan kunta, joka suuri pinta-alaltaan, vesipinta-alaltaan ja niin edelleen. Se on sillä tavalla mielenkiintoinen, sehän on perustettu jo 1617 ja sillä on ihan oma ruutukaava ja siellä on vuosien ja vuosisatojen aikana ollut hyvin monenlaista teollisuutta, lasiteollisuudesta lähtien. Mutta se elinkeinon rakenne on tällä hetkellä sillä tavalla, että palvelut on vähän yli 50%, mutta sitten jalostus on 40%. Niin Uudenkaupungin rakenne on aika paljon tällainen Suomi, että sillä on tämmöinen kehä kolmonen siellä ja sitten siinä on se maakunta ympärillä. Ja se ehkä jollain tavalla aika hyvin kuvaa, ainakin tässä Hinku-hankkeessa, niin se on antanut mahdollisuuksia löytää erilaisia asioita. Ja näiden kuntien hankkeitahan on hyvin monenlaisia lähes joka taholta ja sitten vielä alueellisia hankkeita tulee ja niitä olen vähän kauhistellut, että miten ne kaikki saadaan tehtyä. Mutta tässä hankkeessa on ollut se erikoisuus tai hyvä puoli, että mikä tässä punaisella alhaalla näkyy, että tässä on lähdetty tekemään yhteistyötä niin kuntalaiset elinkeinot ja yritykset ja sitten kunnan eri toimialat ja se on kyllä ainakin tässä Uudenkaupungin tapauksessa on ollut hyvin innostavaa. Tästä juuri minkälainen kunta on, jo kuvasin oikeastaan sen ehkä tuossa voisi vielä todeta, että myöskin tämä 3800 kesäasuntoa, niin se on yksi sellainen piirre, joka siellä näkyy sitten eri vuodenaikoina ja niin edelleen. Tässä hankkeessa nämä suuret linjat on lähtenyt siitä, että tämä energiatehokkuuden parantaminen ja energiasäästäminen ovat yksi osa tätä asiaa. Sitten nämä uusiutuvat energialähteet, siihen perustuva energiantuotanto ja sitten tämä materiaalitehokkuuden parantaminen. Ja nämähän on ne yleisasiat, joiden kautta nyt yleensäkin ottaen mennään joka puolella eteenpäin. Ja kyllä myöskin meillä tässä niin me tehtiin tällainen panostus, että tällainen toistuvia ideakokouksia on pidetty siellä, jossa siinä on siis kaupungin osallistuminen, yritykset ja sitten myöskin siellä toimii Vakka-Suomen kehityskeskus ja Ukipolis, on tällaisia toimijoita, jossa sitten pystytään rakentamaan vähän pidemmälle näitä asioita, kun idea tulee. Ja lähtien siis siitä, että tätä rimaa täytyy laittaa aika ylös ja tavanomaisilla toimilla ei päästä eteenpäin. No sitten, jos tullaan tähän etenemisprosessiin, jossa mun nähdäkseni on aika iso tällainen kysymys kaikille kunnille, mutta myöskin mikä on ollut aika ratkaisevaa Uudessakaupungissa, niin me lähdettiin ihan tällaisen liike-elämässä tuttuun ajattelun visio, missio, strategia. Ja me tiedetään nyt, että tämä visio on luotu ja se julkinen keskustelu, joka tällä hetkellä käydään, niin varmasti ei ole kellään epäselvää, että mihin ollaan menossa. Mutta sitten kun me mennään tekemään työtä, niin me tullaankin siihen tilanteeseen, että jokaisella yrityksellä on myöskin oma visio ja näkemys. Ja jokaisella kunnallakin on oma visio ja näkemys. Ja sen takia niin on aika tärkeää kyllä, että löydetään niitä menestymisteitä, niin pyrkiä ajattelemaan tämä skaala läpi, että mikä on se visio ja missio, mikä on minun tieni tässä toiminnassa. Ja se on kerta kaikkiaan välttämätön, koska näytän kohta vielä, miten se rakentuu tällainen työ, niin sehän karkaa pois käsistä välittömästi, jos meillä ei ole tavallaan tehtyä linjaa. No sitten meidän valinta oli se, että me lähdemme mukaan itse tähän Hinku-hankkeeseen, mutta me lähdemme mukaan laajemmin käytännön työhön. Ja sitten tämä strategia, miten voidaan tehdä, niin strategia sisälti sen, että tämähän on kunnan ja kuntalaisten asia. Ja sen takia niin se lähti siitä, että me tehdään virallinen toimenpide. Me tehtiin yksityiskohtainen toimintasuunnitelma ja sitten näiden strategian ja toimintasuunnitelman hyväksyminen kaupunginhallituksessa ja kaupunginvaltuustossa, jossa saatiin aikaan päätös, että ilmastokysymys on mukana kaikessa päätöksenteossa. Aina voidaan sanoa, että kun on eri sektoreita näin, niin yli menee aina talous, mutta menee myöskin ilmastoasia. Ja se on myöskin oikeastaan tuttua elinkeinoelämän puolelta.
Tässä on vähän sama asia, että jos ilmastoasiasta puhutaan riittävän syvästi ja päätetään riittävän isolla joukolla, lehdet kirjoittaa siitä, niin siitä me saadaan semmoinen juttu, että sen vastaisia toimenpiteitä ja päätöksiä ei sitten enää niin herkästi tehdä. Ja täytyy olla aika hyvä ja tehokas juttu, jos sitten sanotaan, että ei enää ole päästöillä väliä, että nyt tulee rahaa, niin joku tällainen esitys, niin ei se niin helposti mene läpi. Sitten meidän tapauksessa myöskin tämä osaamisen varmistaminen, niin se on kyllä välttämätöntä, jos ajatellaan kuntatasolla. Tuossa viitattiin siihen, että se ei ole niin kuin kiireessä kovin helposti mahdollista. Niin ei sen panostuksen tarvitse olla kovin suuri, mutta kyllä se on tärkeää ja tämmöinen täytyy olla valmius kohtuulliseen panostukseen. Ja meidän tapauksessa, kun mä sitten olen tässä projektipäällikkönä, niin olen saanut sitten kättä pitempää UKI-poliisin puolelta, sitten Novidan ammattikoulun puolelta ja niin edelleen. Kun yrityksessä on joku ongelma tai niin edelleen, niin sieltä voidaan lähettää asiantuntija katsomaan ja tekemään. Ja me saadaan niin kuin varmistettua se, että se into ei pysähdy siellä matkalla. Sen verran monipuolinen tällainen toiminta on, että se on, mä jaan tällaisiin osa-alueisiin, että siinä on kaupungin omat toiminnat, yritysten toiminta, asukkaat ja maatalous ja muut. Ja sillä tavalla sektoroimalla niin on voitu pitää tätä asiaa hanskassa. Tässäkin on nyt liikaa tekstiä siihen, mutta tässä on vaan mainittuna näitä asukkaiden toiminnan pääkohteita. Ja se oli mielenkiintoista, että tämä nettikysely, joka me tehtiin, niin me saatiin kuukauden aikana 1900 erilaista hyvää ideaa, jossa meillä on nyt sitten tällä hetkellä menossa se, että miten me niitä jalkautetaan ja osittain on päästy tekemään. Jätehuolto, joka sinänsä on 3% päästöstä Uudessa kaupungissa, niin se koettiin kuitenkin tärkeimmäksi asiaksi sellainen, että hei, kun ryhdistäydytään, niin nyt meidän pitää asua niin kuin hienosti, että siististi ja niin edelleen. Sitten kesäasukkaille tehdään tästä kaupungin toimista kaavoitus, joka täällä on esillä, niin se on tärkeä asia. Mutta se, mikä minusta oli hyvä saavutus nyt viime vaiheessa, niin me on tehty tämä valtioneuvoston omien päätösten jälkeen, niin on tehty sinne tämmöinen julkisten hankintojen strategia, paperi, jolla sitten pyritään siellä 6 kuntaa hankkia yhdessä, niin me saadaan tehtyä tällainen ohjeistus, jossa määritellään uusiutuvan energian käyttöä ja niin edelleen. Ja yritysten osalta totesin vain, että 36 yritystä on tullut, 20 oli ja 16 on tullut lisää tähän. Ja tämä hiilineutraali tase, että mikä se yrityksen toiminnan hiilineutraali tase on, niin se on nyt se kova sana siellä. Yritykset haluaa tulla siihen mukaan. Ja siitähän syntyy sertifioituille ympäristöjärjestelmille niin ihan tämmöinen mittari, joka aina mittarista on pulaa näissä, niin tämmöinen on saatu aikaiseksi. Mutta tässä on aika mielenkiintoista, että nyt kun me on tehty nämä yritysten paperit, kortit ja toimintojen kortit, niin meillä on 162 000 tonnia CO2-päästöt ilman jaraa, niin meillä on jo kasassa 36% energiapuolelta ja uusien tuotteiden osalta 80 000 tonnia, joka tarkoittaa, että meillä on 85% kasassa. Ja mä epäilen, että tämä on tärkeä asia, että uusien tuotteiden arvon mittaaminen, niin siitä ei tässä valtakunnassa oikeastaan ole semmoista kokonaismittaria olemassa, tai miten sanoisi, että kun se on näissä ohjeistossa kuitenkin, siitä lähdetään, että tuotetaan sellaisia tuotteita, niin tässä mä ainakin haluan aktiivisesti olla edistämässä tätä asiaa jatkossa. Ja sitten me saatiin tällainen palkinto, eli Novida, tämä ammattikoulukeskus, vastattiin tähän Cleantech Finlandin tarinajuttuun ja voitettiin se tarinajuttu, ja tämä oli osa sitä, tämä Hinku-hanke, tätä tarinaa. Kiitos.